Moi. Ei unohdeta Ukrainaa. Amnesty on tehnyt vuosikymmenten varrella paljon hyvää työtä, mutta nyt on syntynyt erittäin kova ja aiheellinen kohu, kun Amnesty arvosteli Ukrainaa sodan oikeussääntöjen rikkomisesta. No eikö pitäisi, jos kerta rikotaan? Ei pitäisi näin. Luulen, että Amnesty on nyt lyönyt kirveensä kiveen. Nimittäin 1. Harvassa kansainvälisessä konfliktissa on niin selvästi tämä hyökkääjä, rikollinen osapuoli Venäjä, joka on rikkonut kansainvälisiä sopimuksia, hyökännyt itsenäisen naapurimaan kimppuun. Ja täällä on puolustaja Ukraina, joka taistelee itsenäisyydestään. Ukrainan kansakunta taistelee olemassaolosta. 2. Nämä Ukrainan oikeussääntöjen rikkomiset on pientä verrattuna siihen, mitä Venäjä on tehnyt. Venäjä on pommittanut lähes päivittäin siviilejä, tappanut, murhannut siviilejä, sen lisäksi vielä raiskannut ja murhannut ihan konkreettisesti vierestä ampumalla. Ja 3. näin tehtynä tämä palvelee vain ja ainoastaan Venäjän, siis hyökkääjän, brutaalin hyökkääjän asia. Itse luulen, että Amnesty tuli vähän tällainen tasapuolisuusharha, eli kun on arvosteltu Venäjää aiheesta, niin sitten kokivat, että uskottavuus edellyttää, että arvostellaan sitten myös Ukrainaa, joka varmasti myös rikkoo sodan oikeussääntöjä. Mutta se ei tämä menettely vahvistanut Amnestyn uskottavuutta, kuten varmasti oli tarkoituksena, vaan minun mielestäni tämä päinvastoin heikensi Amnestyn uskottavuutta. Timo Soini on muistaakseni kirjoittanut, että jos olet yksin oikeassa, olet väärässä. Viime eduskuntavaalien alla kokoomus sanoi, että ei tätä vanhusten hoivakriisiä voida hoitaa vain siten, että pannaan yksi luku 0,7 hoitajamitoitus lakiin ja luullaan, että se auttaa asiaa. Päinvastoin sanoimme, että kyse on laajemmasta kokonaisuudesta, jossa pitää ottaa huomioon myös kotihoito, omaishoito, myös hoito, voimavarat, rahoitus ja niin edelleen. Olimme oikeassa. Mutta koska olimme yksin oikeassa, kun kaikki muut lähti laukalle vaalien alla, niin olimme väärässä. Hävisimme vaalit, tai sanotaan, että tämä vaikutti meidän vaalitulokseemme kielteisesti. No missäs nyt sitten ollaan? Ennen näkemättömät ruuhkat päivystyksessä, koska potilaita ei saada eteenpäin, koska vanhusten hoivapaikkoja ei ole. Miksi ei ole? Niitä on päinvastoin jouduttu vähentämään, koska nykyinen hoitajamitoitus 0,6 on sellainen, jota ei pystytä saavuttamaan, jolloin mieluummin on jouduttu sulkemaan paikkoja. Ja tiedättekö, että tämä Marinin vasemmistohallitus on nyt säätänyt, että tämä 0,7, eli vielä tiukempi vaatimus, tulee voimaan 1.4. eli päivää ennen eduskuntavaaleja. Eli jättää seuraavalle vaalikaudelle, seuraavalle hallitukselle koko tämän ongelman. Näin toimii Marinin vasemmistohallitus. No, mitä sitten pitäisi tehdä? Nythän jo Kepu ja ministeri Lindén on esittänyt, että lykätään tätä 0,7 eteenpäin. Ja muutenkin ollaan aivan ihmeessä, kun ei tämä homma ollenkaan ratkennut. Tilanne on päinvastoin huonontunut. Se ainakin pitäisi tehdä, että kun tänne on tullut kymmeniä tuhansia ukrainalaisia ja joukossa on myös hoiva-alan ammattilaisia, niin meidän pitäisi poikkeuslailla nyt laskea kielitaitovaatimuksia, pätevyysvaatimuksia ja ottaa näistä työhaluisista ukrainalaisista ihmisiä töihin, hoivalaitoksiin, koska tämmöistä avustavaa työtä he kyllä pystyvät tekemään, vaikkei Suomi tai Ruotsi sujukkaan ja vaikka pätevyyspapereita ei taskussa, eurooppalaisia pätevyyspapereita taskussa olekaan. Lukekaa, mitä Tampereen työllisyysjohtaja Regina Saari sanoi tänään torstaina Helsingin Sanomissa. Kaiken maailman säädetyt nippelisäädökset vaikeuttaa tilannetta. Tehdään nyt ainakin tämä, jotta tätä kriisiä voidaan tällä hetkellä nopeasti helpottaa. Keskustan kriisijohtaja Annika Saarikko näkyy moittivan kokoomusta siitä, että me ajamme ansiotulojen verotuksen keventämistä. Hänen mielestään kyseessä on ideologinen asia. No, sovitaan niin. Meidän mielestämme on tosiaan väärin, että jos jo keskituloinen suomalainen saa palkankorotuksen, ottaa vaatimamman duunin, tekee ylitöitä, niin tästä lisäeurosta lähes 50% menee veroihin. Meistä se on väärin. Jos keskustan mielestä tämä on oikein,
Niin hyvä on, sanokaa se sitten. Lisäksi kannattaa ottaa se huomioon, että verotuksessa on kyse siitä, kuinka paljon valtio ottaa sinun tekemäsi työstä, työn hedelmistä muiden hyväksi. Ja on tietysti oikein, että osa otetaan. Mutta näissä kepun ajamissa, tukiaisissa ja tulonsiirroissa on kyse siitä, kuinka paljon muille annetaan niitä toisten tekemän työn hedelmiä. Tässä on kyllä tietty ero. Moikka!